Ainda com o nosso balão de fogo. Passou, mano. Sami, ota se vaan sen mata oikein. Tulekin. Vittu, mä enää saa. Ah!
kertaa, perkele! Perään sisään! Kun sä olet perään! Korjaa vaan, perkele! Apuja rajalle! Ette tänne pörkälle! Täällä on juhlat menossa! Terveisiä täältä! Aittakaa ne vitun voimat! Aittakaa tän kalle! Hei, te juokse! Apukaa! Tinto lähtee nyt! Joo! Ei viimeistään ei ronta varten ja kaksi vuotta on onnistunut. Se oli vähän huono. Toinen voit mennä. Ei meikä tule näkään. Oittakaa jonne toi kilpi tuon. Päästä päin! Päästä päin! Tuo on akku! Mä en ole kilpiä joku. Aie! Oli tää! Mikä se on?